Energy. Matti Lindholm, miten sä aikoinaan tulit perustaneeksi yrityksen nimeltään Game Worn Europe? No, itse olen myös kiinnostunut noista jääkiekkopelipaidoista ja kouluun piti kirjoittaa sellainen yrittäjyysaiheinen essee, niin sitten keksin, että perhana voisi perustaa firman, mikä myy näitä paitoja. Jostainhan se on lähtenyt. Maailmalla on varmaan esimerkkejä, mistä sä oot tämän idean. Vai onko tämä ihan teikäläisen luoma? Pohjois-Amerikassa on yksi sellainen iso firma, mikä myy noita NHL-pelipaitoja. Piti saada Suomeen samanlainen, niin siitä se sitten lähti. Eikö Euroopasta esimerkiksi löydy vastaavaa? Ei ole kyllä yhtään, mikä myös pelkästään jääkiekkopelipaitoja. No sullahan on ihan valtavat markkinat edessä. Mä uskoisin, että NHL-pelipaidoista esimerkiksi maksetaan aika paljon. Minkälaisissa hinnoissa ne liikkuu? No ne nyt on jotkut tähtipelaajat voi helposti niin yli $1,000 ja jotkut vanhat NHL-paidat voi olla $10,000. Oho. No missä hinnoissa suomalaiset pelipaidat liikkuu? Vähän päälle saataisesti joku, no mitähän Janne Ojasen paidat myyään nyt €700. No mitäs opettaja tuumas, kun sä teet esseen pohjalta, pistit firman pystyyn ja se on kohta Euroopan laajuinen? No eihän se ihan pissi on hyvä vastaanotto ollut opettajienkin keskuudessa, vaikka nyt ehkä vähän on koulu kärsinyt, mutta sellaista sattuu. Miten tää on lähtenyt tää homma toimimaan? No ihan hyvin, että ensimmäiseen päivään oli kauppalehdet, ne Tarttu-lehdistä tiedettiin, että se laittoi uutisen sivuille, niin oli 3000 kävijää ensimmäiseen päivän sivuille. Ihan hyvä alku ja paitoikin on mennyt. Okei. No joko sä teet firmalla plussamerkkistä tulosta? No ekalle vuodelle on vähän budjetoitu tappio, että kun on näitä perustamiskuluja täytyy nettisivut saada ja tällaista, mutta toivottavasti plussaakin joskus. Meinaat sä hommata itsellesi koulutusta vai nyt kun saat pakolliset opinnot veke, niin keskityt sä pelkästään firmaan? No kyllä nyt varmaan jonkun ammatinkin tässä nyt lukee vielä, mutta kyllä tuota firmaa nyt se olisi hienoa, jos sitten saisi työkseen pyörittyä. Joo. No minkälaista se on siis, kuinka paljon sulla menee? Onko se ihan koko päivä toimista työskentelyä sulla tällä hetkellä jo? No ei se nyt ole. Kyllä tämä koulu on vielä toistaiseksi pääjuttu lukio se on, mutta kyllä se nyt illoilla menee aika paljon. Saa sähköpostia laitella ja tällaista. Onhan se ihan aikaa tehdä homma. Millä tavalla sä hommaat nämä? Soittelet sä itse joukkueelle vai onko se kääntynyt jo toisinpäin, että joukkue tarjoaa? Tiedetäänkö sut niin hyvin jo? Kyllä minä nyt aluksi on niin joutunut ottaa yhteyttä, mutta ehkä toivottavasti nyt tulevaisuudessa sitten minuukin otetaan joskus. Mikäs sitten paidasta tekee sitten, kun ne on eri hintaisia? Tietysti se henkilö, kenen päällä se on ollut, mutta onko se kalliimpi silloin, jos se on kuluneen näköinen vai silloin, kun se on ihan pränikkä? No, kyllä se noi pelijäljet tekee arvokkaamman. Että se on hienoa, jos siinä on jotain ommeltus jouduttu reikiä laittaa kiinni. Se antaa lisäarvoa keräilijöiden keskuudessa. Okei, mitäs vanhemmat on tuumannut? No ihan hyvin. Ne vissi. Aina kauheasti tykkää sen hikisiä paitoja huonetta täys, mutta kuitenkin iloisia, että on silleen tässä vaiheessa jo 16-vuotiaan perustanut yrityksen. Ne odottelee, että koska rupeaa pojan yritys erättämään heitäkin, että voi nostaa jalat pöydälle. Hei, kiitoksia niin hyvää koulupäivää ja ei muuta kuin tsemppiä odotellaan, koska Game Worn Europe on eurooppalainen toiminta tai firma. Selvä, kiitos. Energy.